Halo? Terve. Saisiko kebab orient? Joo. Joo, voiko siitä ottaa kebabin pois? Yksi kebabbi? Kebabi pois. Onks tää driver speciali vai mikä? Et minä ottaisin kinkun siihen kebabin tilalle. Joo, numero 19 driver pizza. Ai Että se, ilman kebab? ilman kebab. Kinkku tilalle. Kinkku tilalle. Joo. Että se tuli silloin sipuli, chili, tomati, smetana, valkosipuli ja kinkku, niinkö? Aivan. Joo. Saisiko vielä sinun kivestä?